Tervetuloa mukaan Tulevaisuuskela-podcastiin, jossa käsitellään Ellunkanojen tulevaisuusraporttia Tuplarytmihäiriö, mitä jokaisen yrityksen pitää tietää tulevaisuudesta. Minun nimeni on Elina Kiiski-Kataja ja olen raportin kirjoittaja ja Ellunkanojen tutkimusjohtaja. Tulevaisuusraporttimme ilmestyminen osuu aikaan, jolloin tuntuu, että tulevaisuus todella tapahtuu ja se tuntuu luissa ja ytimissä. Koronavirus on konkreettisesti osoittanut, miten äärimmäinen ja yllättävä tapahtuma voi haastaa ympärillämme kaiken sen, mihin olemme tottuneet. Me toivomme, että raportti ja tämä keskustelu tarjoaa yrityksille, organisaatioille ja tulevaisuudesta kiinnostuneille tavan ymmärtää megatrendejä ja nousevia ilmiöitä, jotta ne pärjäisivät kiihtyvän muutoksen ja myös koronan aikakaudella. Me Ellunkanoissa uskomme, että juuri nyt on ehkä entistäkin tärkeämpää keskustella tulevaisuudesta. Pandemia nimittäin pakottaa muuttamaan tulevaisuusajattelun toiminnaksi. Esimerkiksi digiloikkaan ja uusiin liiketoiminnan malleihin on nyt pakon myötä myös mahdollisuus monessa yrityksessä. Kukaan ei tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta kykyä reagoida tulevaisuuteen voi ja pitääkin kehittää erityisesti sumuisessa tilanteessa. Kerromme tässä ohjelmassa, millaisia tulevaisuuteen vaikuttavat muutosvoimat ovat ja miksi puhumme ilmiöstä nimeltä tuplarytmihäiriö. Mukana lähetyksessä on vieraina ihmisiä, joilla on huikean hyvää näkemystä tulevaisuudesta. Mukana keskustelussa ovat muun muassa strategisen ennakoinnin asiantuntija, liiketoimintajohtaja Mariana Toiminen Ellunkanoista, Kone Oyj-hallituksen puheenjohtaja Antti Herlin, Helsingin kaupungin pormestari Jan Vapaavuori, Ellunkanojen hallituksen puheenjohtaja, pääomasijoittaja Mika Sutinen, Ellunkanojen perustaja, bisneskuiskaaja Kirsi Piha, päivystävänäkin anarkistina tunnettu tietokirjailija ja Ellunkanojen muutoksentekijä Suvi Auvinen, aivotutkija Mika Ojanen ja Ellunkanojen head of kana Sanna Kulmala. Kattaus on siis erinomainen. Tervetuloa mukaan! Ennen kuin päästämme vieraamme ääneen, summataan tulevaisuusraporttimme tärkeimmät löydökset, jotka tulkintamme mukaan muuttavat tulevalla vuosikymmenellä maailmaa. Uskomme nimittäin, että nämä ovat asioita, jotka jokaisen yrityksen pitää tietää tulevaisuudesta. Ensimmäiseksi on huomioitava uuden viestintäteknologian luoma valtava murros, joka synnytti ensimmäisen rytmihäiriöksi kutsumamme ilmiön 2010-luvulla. Kun älypuhelin muutti tapamme kommunikoida, se disruptoi samalla tiedon, hierarkiat, politiikan, vallan, läpinäkyvyyden, julkisen keskustelun, arkemme, kulttuurin, bisnesmallit, ansaintalogiikan ja sen, miten yritykset ja organisaatiot ovat ylipäänsä vuorovaikutuksessa ympäristönsä kanssa. Seuraavaksi on huomioitava maapallon ekologisen kantokyvyn rajojen saavuttaminen. Maailma sai vuonna 2019 selkeän varoituksen parasta ennen päivämäärästä. Kansainvälisen ilmastopaneelin IPCC:n raportista kävi selväksi, että nykyisillä toimenpiteillä ei päästä niihin tavoitteisiin, joista Pariisin ilmastosopimuksessa on globaalisti sovittu. Tavoitteeksi on asetettu ilmaston lämpenemisen rajaaminen 1,5 asteeseen, ja meillä on noin 10 vuotta aikaa toimia, mikäli lämpeneminen halutaan pysäyttää. Tämä 2020-luvun rytmihäiriö tulee disruptoimaan talouden, arvonluonnin, kulutuksen, yhteiskunnan, kulttuurin, politiikan, resurssien käytön, yritysten merkityksen ja meidän kaikkien arjen. Yhdessä nämä ilmiöt muodostavat tuplarytmihäiriön, joka pakottaa yritykset ja organisaatiot reagoimaan ilmiön aiheuttamiin massiivisiin muutoksiin. Nyt tuplarytmihäiriön päälle pamahtaa koronaviruksen aiheuttama shokkitapahtuma, joka tulee todennäköisesti kiihdyttämään megatrendejä ja muita pinnan alla kuplivia ilmiöitä. Samalla shokkitapahtumalla voi olla myös megatrendien suuntaan muuttavia vaikutuksia. Tämän analyysin aika on vielä mahdotonta sanoa, millaiset vaikutukset tulevat realisoitumaan, mutta esimerkiksi ennakoinnin ja tulevaisuuden tutkimuksen työkalut antavat mahdollisuuden analysoida erilaisia vaihtoehtoisia tulevaisuuksia, joita pandemiasta voi seurata. Meidän kolmen asian lisäksi yritysten ja organisaatioiden kannattaa pyrkiä ymmärtämään myös muita megatrendejä, pinnan alla kuplivia ilmiöitä, joilla on vaikutuksia lähes kaikkiin tuntemimme aloihin. Yhä useammin yrityksiä kohtaavat disruptiot tulevat muualta kuin yritysten omilta toimialoilta. Siksi yritysten täytyy olla kartalla erilaisista muutoksiin vaikuttavista tekijöistä. Myös tästä tulevaisuusraporttimme on apuna. Nämä ilmiöt yhdessä tarkoittavat, että yritysten ja organisaatioiden näkökulmasta kaikkein merkittävin megatrendi 2020-luvulla on muutos. Tuntemamme maailman reunaehdot on luotu toisenlaisessa tilanteessa. Vanhojen reunaehtojen varaan on myös rakennettu valtava määrä yrityksiä. Kun reunaehdot nyt muuttuvat, muuttuvat myös yritysten mahdollisuudet selvitä. On toki myös mahdollista, että muutoksia ei aktiivisesti ryhdytä tekemään, vaan jatkamme toimintaamme kuten tähänkin asti. Business as usual ei kuitenkaan ole enää vaihtoehto. Vaikka emme itse tekisi muutoksia, toimintaympäristömme tulee joka tapauksessa muuttumaan valtavasti. Pandemia tuo tähän vielä oman kiihdyttävän vaikutuksensa. Se, millaisiksi erilaiset megatrendit ja ilmiöt pandemian luoman shokin myötä muuttuvat, on äärimmäisen kiinnostava kysymys, joita kaikki yritykset ja organisaatiot joutuvat myös väistämättä pohtimaan. Toisaalta se antaa mahdollisuuden ehkäpä loikata jo etuajassa tulevaisuuteen. Edessä on valinta siitä, millä strategialla muutosta lähestymme.
Mutta puhutaan ensin hieman tulevaisuuden luonteesta ja siitä, miksi ennakointi ja tulevaisuusajattelu kannattaa pitää strategian ytimessä juuri nyt, kun tulevaisuus on erityisen epäselvä. Ensimmäinen vieras, Ellunkanen liiketoimintajohtaja, erinomaisesti strategista ennakointia ja tulevaisuusajattelu tunteva Marianna Toiminen. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Miten sä ennakoinnin ja strategioiden asiantuntijana katsot meneillään olevaa myllerrystä? Tapahtuuko se tulevaisuus nyt juuri vai onko se tulevaisuus peräti peruttu? No, syvät kriisit on tietysti sellaisia taitekohtia, joista maailma ei palaudu ennalleen, vaan sitten se vaihtaa suuntaa tai menee vähän eri jengalle. Ja on selvää, että tämä kriisi kiihdyttää tiettyjä muutosvoimia. Se saa aikaan asioita, joita ei ollut. Se niin kuin jähmettää tai kiihdyttää tai luo uutta. Silloin varmaan monta erilaista erityyppistä vaikutusta. Yksi kiinnostava asia pohtia on se, että mitä tapahtuu niille megatrendeille, joiden vaikutus on jo ollut merkittävä tähän asti. Että mitä vaikka kriisi yhdistyneenä ikääntymiseen ja siihen liittyviin sosiaalisiin ilmiöihin, mitä se tuottaa, mitä se aiheuttaa, tai kaupungistumiseen tai teknologiamurrokseen. Varmaan on tosi ilmeistä, että monet yritykset nyt digitalisoituu pakosta, ja se, mikä sitten taas kiihtyy vastaavasti, on varmasti sitten kivijalkakaupan kuihtuminen ja käyttäytyminen muuttuu tavalla, joka varmasti monessa mielessä jää pysyväksi. Ja sitten tietysti teollisuudessa ja tuotantoketjujen uudelleenmäärittelyssä tapahtuu asioita, joita ei varmaan olisi tapahtunut näin nopeasti ilman tätä kriisiä. No, sä vähän tuossa just mainitsitkin näitä, että nämä isot megatrendit nyt ehkä kiihtyy muutos niiden suhteen, niin me tässä meidän tulevaisuusraportissa puhutaan erityisesti siitä, että tulevaisuutta määrittää tosiaan tämä teknologian murros ja maapallon ekologisen kantokyvyn rajojen saavuttaminen. Mitä sä ajattelet tästä, että muuttaako korona erityisesti tätä tulevaisuuden näkymää, josta me puhutaan tässä tänä tuplarytmihäiriönä ja jos muuttaa, niin miten? Kyllä mä uskon, että se tuo siihen uuden tason ja se tapa, millä me puhutaan ilmastonmuutoksesta, toivottavasti vakavoituu tämän myötä. Toivottavasti me ymmärretään, että se kriisi, jota me koetaan nyt, niin se saattaa näyttäytyä toteutua siis eri syistä, mutta samantyyppisenä, jos ilmastonmuutosta ei saada pysäytettyä, jarrutettua. Ja toivottavasti ei ajatella niin, että niiden hiilineutraalien vaihtoehtojen käyttöönottoa pitää niin kuin nopeuttaa, jotta me ei eri syistä jouduta uudelleen sellaiseen niin kuin arvaamattoman syvään kriisiin kovin pian ja osataan varautua siihen eri tavalla. Ja yksi tapa varautua siihen on nimenomaan miettiä sitä tavallaan niin koko energiakenttää ja koko kulutuskenttää sillä tavalla, että se olisi kestävämpää aidosti. Ja nyt kun kuitenkin varmaan valtiot joutuu tekemään vähän eri tavalla töitä yhdessä, niin voi olla, että sitä yksimielisyyden kehitystä sitten se jatkuu, että tavallaan sellainen uudenlainen yhteisyys siihen polarisaation rinnalle saataisiin rakennettua. Tai sitten käy päinvastoin, mutta tietysti tässä vaiheessa täytyy toivoa, että käy niin, että tämä globaali ikään kuin tämmöinen haavoittuvuus on paljastunut kaikille kansallismielisille valtioille ja haetaan sellaisia uudenlaisia tapoja auttaa. No, miten sä uskot tämän kriisin vaikuttavan sit yritysten strategioihin ja strategiatyöhön? Kyllä mä sitä toivon, että se monien vaihtoehtojen ajattelu, mikä on skenaariotyön ytimessä, että se yleistyy. Viime vuoden lopulla ilmestyi sellainen suomalaisten yritysten strategiatyötä tarkasteleva kirja, jossa todettiin, että valtaosa yrityksistä ei käytä strategiaa siihen tarkoitukseen, että mietittäisi sekä lyhyen että pitkän tähtäimen asioita, vaan että se strategiatyö keskittyy kyllä pääosin ennen tätä kriisiä keskittyisi operatiiviseen tällaiseen inkrementaaliseen kehittämiseen, eli olemassa olevaan sen vähittäiseen parantamiseen, tehokkuuden etsimiseen. On se selvää, että nopea reagointi on yhä tärkeämpää ja ikään kuin ketterät toimintatavat, mutta se ei ollenkaan poissulje sitä, että myös se pitkän tähtäimen suunnittelu tai erilainen varautuminen ja visioiminen on myös yhä tärkeää. Ja mitä suuremmalla joukolla sitä yrityksessä tehdään ja harjoitellaan sitä vaihtoehtojen näkemistä, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä niihin vääjäämättömiin yllätyksiin pystytään sitten reagoimaan. Et ollaan ketteriä reagoimaan, mutta on jo harjoiteltu sitä, että ymmärretään erilaisia vaihtoehtoja. Se on strategiatyötä, mutta se on myös ihan sitä arkista arvaamattomassa toimintaympäristössä työskentelyä.
Nyt on puhuttu, että voi olla, että me olemme mahdollisesti myös ison vedenjakajan äärellä, jolla voi olla jättimäiset seuraukset yhteiskunnalle ja taloudelle. Mitä sä, Mariana, ajattelet, olemmeko me vedenjakajalla ja alkaako tämän kriisin jälkeen jonkinlainen uusi aika? Kyllä varmaan tämä on sellainen käännekohta, jota pidetään suurena vedenjakana ja jälkeenpäin. Ja nyt jää nähtäväksi, että onko tästä seurauksena suurempi lama kuin 1930-luvulla vai minkälainen taloustaantuma tästä ikään kuin jää ja kuinka pitkäksi aikaa se vaikuttaa. Varmaan on niin, että monet sellaiset ikään kuin yrityksissä kyteneet muutoshankkeet, jotka luo tehokkuutta ja vaikkapa teknologian kautta, säästöjä ja automaation kautta sellaisia uudenlaisia toimintatapoja, niin niille saattaa yhtäkkiä löytyä enemmän tilausta ja uskallusta toteuttaa niitä, jos vain yrityksen kassa on kunnossa. Ja sitten toisaalta se todellisuus, jossa valtaosa yrityksistä tai pienistä ja keskisuurista yrityksistä olisikin jo kassakriisissä, niin se on kyllä todella pelottava ja täytyy toivoa, että sellainen vedenjakaja ei ole kyseessä. Mutta sitten jos miettii kaikkia niitä pieniä yksittäisiä muutoksia, joita tässä jo tapahtuu, jotka liittyy työnteon tapoihin, itseohjautuvuuden, oman työn johtamisen, vääjäämätön kehittyminen, me opitaan tekemään sitä paremmin, me opitaan tekemään monipaikkaista työtä paremmin, me opitaan käyttämään digitaalisuutta paremmin monella eri tavalla, ei yksin kokouskäytännöissä. Ja sitten me niin kuin luodaan sellaisia uusia toimintatapoja, jotka niin kuin hyvässä mielessä vie meitä eteenpäin. Et sitten se, että kuinka nopeasti yritykset tästä toipuu, niin se varmaan määrittää sitä, että minkälainen vedenjakaja tämä on. Nythän on jo selvää, että mikään V-muotoinen shokki tämä ei ole, eikä välttämättä U-muotoinenkaan. Et toivottavasti se ei ole se L-muotoinen, jossa talous mataa sitten vielä pitkään. Mutta voidaan myös ajatella niin tulevaisuusajattelun hengessä, että siihen kuuluu se, että me voidaan itse vaikuttaa siihen, että millaiseksi se tulevaisuus tulee, niin nyt täytyy varmasti luottaa siihen, että tässä hetkessä me ei olla vain kriisin uhreja, vaan myös aktiivisia toimijoita. Voiko tässä meneillään olevasta kriisistä seurata jotain hyvää tulevaisuuteen? Varmasti voi ja seuraakin. Sellainen, mistä puhuttiin ennenkin tätä kriisiä, puhuttiin paljon siitä VUCA-maailmasta, jossa asiat on ikään kuin arvaamattomia, ennakoimattomia ja ikään kuin fragiileja, vähän herkkiä ja vaikeita yrityksille varautua, niin samalla on puhuttu resilienssistä ja siitä, että se muutoskyvykkyys on sitä sopeutumista eri tilanteisiin ja sen ikään kuin liike, tavallaan toimintavalmiuden säilyttämistä, vaikka se mitä tapahtuu olisikin jotain ihan muuta kuin odotettiin. Ja sitä resilienssiä varmasti tämä kriisi ja nämä olosuhteet, joissa me eri puolilla maailmaa sitä kriisiä eletään, niin luo sellaista uudenlaista resilienssiä. Ja sitten voi myös ajatella, että nyt kun ihmiset ovat eristyksissä, niin sitten se ikään kuin yhteydet ja yhteisöllisyys ja eri tavat auttaa ja kokea empatiaa myös vahvistuu. Ja nehän on kaikki sellaisia tulevaisuuden taitoja, joita työn murroskeskustelussa on paljon puhuttu. Kiitos paljon, Mariana. Seuraavaksi puhutaan hieman lisää tästä maapallon ekologisen kantokyvyn rajojen saavuttamisesta. Mainitsemamme tuplarytmihäiriö siis syntyy, kun yritykset, organisaatiot, ihmiset ja yhteiskunnat opettelevat edelleen elämään ensimmäisen rytmihäiriön kanssa, joka syntyi, kun älypuhelin disruptoi kommunikaation, tiedon, hierarkiat, vallan, politiikan, yritysten toimintalogiikan ja niin edelleen. Nyt tämän rytmihäiriön päälle lävähtää seuraava rytmihäiriö, maapallon ekologisen kantokyvyn rajojen vastaan tuleminen. Olemme raportissamme käsitelleet tätä teemaa laajasti. Kaikki tieteellinen todistusaineisto osoittaa, että meillä on vain vähän aikaa toimia, mikäli katastrofaaliset seuraukset halutaan välttää. Seuraavan 10 vuoden aikana pitää tapahtua todella merkittäviä asioita, mikäli ekologinen kantokyky halutaan saada oikeille raiteille. Tällä hetkellä tulevaisuudesta piirtyy muutamia erilaisia skenaarioita. Paljon toiveita on laitettu talouskasvun ja päästöjen irtikytkentään, mikä tarkoittaisi, että talous voisi kasvaa entisenlaiseen tapaan, mutta innovaatioiden, kuten puhtaan energiantuotannon ja esimerkiksi suljettujen materiaalikiertojen myötä talouskasvu muuttuisi puhtaaksi. Osin esimerkiksi Euroopan Green Deal-ajattelu nojautuu tähän ajatukseen. Haaste tämän skenaarion suhteen on, että tieteellisen tutkimuksen mukaan irtikytkentä ei vielä ole tapahtunut riittävässä mittakaavassa sen osalta, että päästöjen riittävä vähentäminen voisi tapahtua ajoissa. Aivan valtavasti pitäisi tapahtua juuri nyt ennennäkemättömän mittaluokan asioita, jotta tämä skenaario voisi olla mahdollinen. Toinen iso ajattelusuuntaus on se, että tarvitaan jonkinlainen ekologinen jälleenrakennus.
Tätä ajattelua Suomessa on edistänyt tutkimusyksikkö BIOS, joka on kirjoittanut aiheesta jo paljon. Ekologisen jälleenrakennuksen ajatus on, että kuten sodan jälkeen yhteiskunnat jälleenrakennettiin uudelle aikakaudelle, myös nyt talous ja yhteiskunta pitäisi jälleenrakentaa niin, että sekä tuotanto että kulutus olisivat sellaisella tasolla, että maapallon ekologinen kantokyky on mahdollista saavuttaa. Otettiinpa lähestymistavaksi kumpi skenaario tähänsä. Ei voida välttyä pohtimasta sitä kysymystä, millaiset asiat me ihmiset tulevaisuudessa laskemme arvokkaiksi. Juuri nyt massiivisen talouskriisin keskellä kysymys voi olla erityisen vaikea. Silti se on esitettävä. Onko puhtaalla ilmalla ja ympäristöllä meille sellainen arvo, että olemme valmiita etsimään ratkaisuja, jotka saattaisivat tarkoittaa hyvin erilaista taloutta ja tulevaisuutta kuin mihin olemme tottuneet? Näiden ajatusten saattamana otamme mukaan keskustelun Kone Oyj:n hallituksen puheenjohtajan ja mediakonsernin Sanoman suunnistaja Antti Herlinin, joka on ystävällisesti suostunut mukaan keskustelemaan, mitä ekologinen kestävyys ja talouden ja yritysten näkökulmasta tulevaisuudessa oikeastaan tarkoittaa. Antti Herlin, lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. No hyvin syyn voi varmasti sanoa, että tunnet erinomaisesti liike-elämän lainalaisuudet ja talouskasvun vaatimukset. Että miten näet, että ne on yhdistettävissä ilmastonmuutoksen asettamiin vaatimuksiin lähitulevaisuudessa? Joo, kuulostaa hienolta tuo kysymys tai kysymyksen alkuosa. En olisi itse sitä niin varma, mutta itse olen ajatellut sitä sillä lailla, että tämä on kuitenkin melko lailla välttämätöntä tämä muutos ja muuttuminen. Ja näin ollen ne, jotka nopeiten sopeutuu muutokseen, niin on tulevaisuuden voittajia. Niin, ja sitten tämmöinen yksinkertainen asia myös tulee mieleen, missä ei tarvitse olla laaja-alainen asiantuntija, se, että niin kun energia tai resurssitehokkaasti, jos sä käytät vähemmän energiaa tai vähemmän raaka-aineita tuotteen tekemiseen, niin se on sekä ympäristön että talouden kannalta yleensä hyvä asia, molempia. Kaksi näkökohtaa, mitkä mun mielestä, aina kun puhutaan taloudesta ja ilmastoasioista, niin mitkä kannattaa mainita tämmöisessä keskustelussa, on kuluttajat. Toisaalta, koska kuitenkin kuluttajat tekee niitä päätöksiä ja ne ohjaa firmoja siihen suuntaan. Se on niin kuin, tavallaan se kuluttajien merkitys on niin kuin tässä viime vuosikymmeninä voimistunut aika paljon, joka nähdään monella eri tavalla, kuinka yhä enempi kuluttajat haluaa olla selvillä siitä, että millä periaatteella joku tuote on tuotettu. Eli kuluttajien pitäisi olla aktiivisia. Toinen on tietysti rahoittajat, jotka on myös nyt aktivoitunut aika nopeastikin ja vahvasti siihen, että rahoittajat haluavat olla mukana enemmän semmoisessa toiminnassa, jolla on tulevaisuuden näkymiä. Ja näin ollaan niin siis tämmöinen viime vuosikymmenen sana kuin viherpesu, niin se tämmöisenä toimimallina niin on aika tuhon tuomittu, enkä usko, että sillä on pitkäaikaista menestystä pelkällä asioiden toistamisella. Vaan nykyaikaan kuuluu se, että pitää tehdä aidosti siitä, mitä puhuu, eikä yrittää etsiä liian nopeita oikoteita onnea. No millainen rooli yrityksillä sun mielestä pitäisi olla ilmastonmuutoksen torjumisessa ja ratkaisujen löytämisessä? Ja mitä semmoinen edellyttää yrityksiltä? Sitä mä tässä kanssa mietin jonkun verran, kun mä pöynyt siihen, että ikään kuin kestävästi toimivat yritykset, niin aina miettii tulevaisuuden erilaisia vaihtoehtoja. Ja koska muutos on jatkuvaa, niin ne, jotka muuttuvat nopeammin oikeaan suuntaan, ovat myös edelläkävijöitä. Ja näin ollen tulevat pärjäämään varmaan tässä tulevaisuudessakin paremmin kuin ne, jotka olkaat paikallaan. Eli muutoskyky on kaikkina aikoina merkittävä osa menestystä yritykselle ja nyt vielä ehkä enemmän kuin tavallisesti. No millaisia toimenpiteitä sitten julkisen vallan tulisi tehdä, jotta yrityskenttä voisi parhaalla mahdollisella tavalla olla tämän ekologisen kantokyvyn ilmastokriisin osalta osa ratkaisua eikä osa ongelmaa? Tuo julkinen puolihan tekee muun muassa kahta asiaa huomattavasti. Ne jakaa rahaa ja kerää rahaa, eli ne tukee erilaisia toimia ja toisaalta verottaa erilaisia joitakin toimia. Näin ollen tietysti yksinkertaisesti ajattelee, niin se, että fossiilisia polttoaineita tuetaan huimasti, niin sitä pitäisi vähentää. Ja toisaalta taas siellä verotuspuolella niin tämmöisiä ilmaston kannalta fiksuja ratkaisuja pitäisi verotuksellista hyötyä, ettei se kovin kummallista. Sitten jos ajatellaan yksityiskohtaisempia asioita, niin esimerkiksi julkisissa hankinnoissa voisi ajatella hyvinkin hiilijalanjäljen käyttöönottoa
suuremmalla painoarvolla kuin mitä sitä nyt tehdään. Ja toinen yksityiskohta, kun katsoo valtion valtavaa metsäomaisuutta, niin kuinka sitä hakataan, kuinka sitä käytetään hiilinieluna, voisi olla kolmas asia. Sitten tietysti, ehkä nyt palaan takaisin sen alkuun, eli tässä tukiasiassa, niin yksi asia tietysti, mitä valtio tukee paljon, on tutkimusta ja tuotekehitystä. Siellä kestävän kehityksen enemmän huomioon ottaminen voisi olla yksi tapa. No nyt me eletään sitten tosiaan tilanteessa, että korona on pistänyt talouden nopeasti sekaisin, eikä kukaan oikein tiedä, mitä tuleman pitää. Jos edessä on pitkä taantuma, niin miten uskot tämän vaikuttavan ilmastotoimiin ja ekologisesti kestävän liiketoiminnan kehittämiseen? Eli menetetäänkö me tässä mahdollisuus vai voisiko jotain uutta myös avautua tämän meneillä olevan kriisin myötä ilmastotoimia ja ymmärryksen osalta? No yleensä lama-ajat ja taloudellinen toimimattomuus on hyvä ilmastolle, että nyt ei matkusteta, tehtaat toimii vajaa teholla ja energiaa kuluu vähemmän, niin kaiken kaikkiaan ilmasto kiittää koronavirusta tästä näkökulmasta. Mutta sitten en mä nyt itse oikein usko, että se, tai siis ei se kehityssuunta mihinkään muuta, vaan kyllä nämä eteenpäin katsovat yritykset niin tekevät jatkuvasti tätä kehitystyötä. Ja sitten kun talous lähtee uudestaan vauhtiin, niin me ollaan ehkä hieman paremmassa asemassa taas sitten viemään eteenpäin. Että ei se sitä mun mielestä koronavirus. No sitten se mistä nyt lehdessä on luettu, että se saattaa myös antaa meille vähän kuvaa siitä, minkälaista on elää kriisissä, niin ehkä se sitten saattaa olla myös havahduttamassa, mutta kuka kaikkea voi tietää. Näinpä. No ihan viimeiseksi kysyisin, oletko optimisti vai pessimisti tämän ilmastokriisin ja ekologisen kestävyyden suhteen? Eli uskotko, että me pystytään ihmiskuntana ratkaisemaan tämä haaste? No en varmaan istuisi tässä, jos olisin täysin pessimisti. Että olisin pessimisti, niin mä olisin lopettanut jo työnteon ja riiluttelisin viimeiset eläkevuodet jossain muualla. Mutta tässä optimistina niin yritän olla mukana vaikuttamassa asioihin. Tämä on tosi hyvä kuulla. Kiitos paljon Antti Herlin, että pääsit mukaan. Tällä hetkellä muutos on äärimmäisen todellista, jopa raadollista monelle yritykselle. Kun hetki sitten ollaan eletty aikaa, jossa muutos on ollut vapaaehtoista, niin jotain sellaista, jonka yritys tai organisaatio on voinut valita, ollaan tällaisen äärimmäisen tapahtuman kuin vakavan pandemian myötä siinä tilanteessa, että muutos ei ole monellekaan haluttua tai edes omaa valintaa. Seuraavaksi mukana keskustelussa ovat Ellunkanojen perustaja, bisneskuiskaaja Kirsi Piha ja Ellunkanojen hallituksen puheenjohtaja, pääomasijoittaja Mika Sutinen. Heidän kanssaan keskustelemme muutoksesta ja siitä, miten sitä käytännössä tehdään. Tervetuloa mukaan Kirsi ja Mika. Kiitos. Kiitos. No, te kirjoitatte kirjaa muutoksesta ja muutoksen tekemisestä. Miten tämä meneillään oleva pandemia on vaikuttanut teidän ajatteluun siitä, mitä muutos on ja miten sitä tehdään? No, mehän oikeastaan niin kuin tarkastellaan sitä muutosta siinä kirjassa sillä tavalla, että millä tavalla me voidaan lisätä vaikkapa nyt organisaatioihin tai tiimeihin tai ehkä meihin ihmisiinkin tämmöistä muutosvoimaa. Ja siinä mielessä tämä on niin kuin tavallaan ehkä, jos nyt sanoo niin kuin muutostilanteesta, niin tämähän on siis niin kuin todella nopea, todella yllättävä ja todella totaalinen. Tämä on kyllä siinä muutoshommelissakin ihan ääripäätä. Ja tässä tavallaan semmoinen muutosvoiman löytyminen on tosi iso haaste, koska sen pitäisi löytyä myös tosi nopeasti. Ja kaikki menee tavallaan alta. Ja me ei oikein tiedetä, kuinka kauan tämä kestää, eikä mitään sen tyyppistä. Eli me ollaan kyllä tosi semmoisen niin kuin äärimmäisen muutostilanteen edessä. Ehkä se, mitä tästä eniten niin kuin jotenkin tulee heti mieleen, on se, että otetaanko me huomioon muutoksessa riittävästi se, että millä tavalla ihminen käyttäytyy. Ja kun me kommunikoidaan, niin muutostilanteet on tosi isosti kommunikaatiotilanteita. Ne joko epäonnistuu tai onnistuu tosi isosti kommunikaation kanssa. Niin kun me kommunikoidaan, niin minkä tyyppisellä niin kuin ihmiskäsityksellä me toimitaan. Ja mä en halua siis kritisoida mitään niin kuin tehtyjä päätöksiä tai kommunikaatiota tai mitään, koska me ollaan kauheassa tilanteessa kaikki. Mutta on ollut kiinnostavaa jotenkin nähdä, että kun jos meitä käskytetään ja jos meille kerrotaan, että meidän pitää tehdä jotain, niin semmoinen sisäinen teini-ikäinen tavallaan meistä jokaista herää ja meille tulee niin kuin tarpeelliseksi vastustaa jotain. Ja sen sijaan, että jos me niin kuin osattaisiin kommunikoida siinä vaikeassakin muutostilanteessa sillä tavalla, että me jotenkin korostetusti mietitään, että miksi asioita tapahtuu, niin silloin jokainen voi löytää sen aikuisen itsestään ja tavallaan ymmärtää, että koska näin, niin sit mun kannattaa ehkä käyttäytyä näin.
Mutta muutostilanteessa, jos me ruvetaan tosi spesifisti niin kuin kieltämään ja käskemään ja muuta, mä pelkään, että se ei ole itse asiassa paras tapa ohjata ja luotsata sitä muutosta. Millaisia ajatuksia, mikä tämä herättää sussa? Joo, mä ehkä voisin tähän vastata vähän eri näkökulmasta. Ja oikeastaan niin kuin pari ajatusta on se, että jos me puhutaan tästä pandemiasta tällä hetkellä, niin kannattaa muistaa se, että tämän pandemiatilanteenkin sisällä on hyvin erilaisia muutoksia. Osa on semmoisia, joissa asioita on vaan pakko tehdä hyvin niin kuin lyhyellä aikavälillä. Ja osa on sitten semmoisia asioita, jotka on sitten enemmän vapaaehtoisia ja niin kuin pidempikestoisia. Ja kyllä varmaan niin kuin on niin, että jos me katsotaan tämmöistä ihmiskuvaa ja ihmisten muutosta ja sitoutumista muutokseen niin kuin yli ajan, jos me otetaan niin kuin ihmiskunnan koko historiaa ja ei tarvitse mennä 6 miljoonaa vuotta taaksepäin, mutta mennään nyt sitten riittävän pitkälle taaksepäin, niin en mä usko, että tämmöinen niin sanottu rauhanajan ja semmoisen normaaliajan niin kuin muutosjohtaminen, ei mun käsitys siitä, että mikä on niin kuin relevanttia ja järkevää, niin ei se tästä kriisistä muutu. Mutta se, minkä se toki alleviivaa, niin on se, että kaikkina aikoina mun mielestä niin kuin kriisiajan muutosjohtaminen ja niin sanotusti rauhanajan muutosjohtaminen, niin onhan ne kaksi ihan eri lajia. Se, minkä tämä aika alleviivaa, niin alleviivaa sen, että ne toimenpiteet, mitä ihmiset niin kuin yleensäkään valmiita hyväksymään tänä aikana, niin jos nyt ajatellaan vaikka niin kuin valtionjohdon tekemien päätösten sykliä ja niin kuin reagointia tiettyihin asioihin, niin kyllähän ne kaikki sen tunnistaa, että niiden muutosten vieminen tällä tavoin läpi niin herättäisi voimakasta vastarintaa niin kuin normaaliaikana. Et jollain tavalla se, jos ei mitään muuta, niin se tuo ainakin todella voimakkaasti esille sen, että muutosjohtaminen eri aikoina on niin kuin kovin erinäköistä. Saanko tähän vielä sanoa sen, että kyllähän tämä paljastaa tavallaan, että tämän jälkeen mä luulen, että organisaatioiden kannattaa kyllä käydä niiden kommunikaatioasioita tosi tarkasti läpi, koska tämä paljastaa sen, tässä tämmöisessä niin kuin äärimmäisessä tilanteessa paljastuu se, että kuinka hyvin tai systemaattista esimerkiksi meidän sisäinen viestintä on, kuinka hyvä ja systemaattista meidän ulkoinen viestintä on, kuinka osallistavaa meidän viestintä on, kuinka tavallaan avointa meidän informaation kulku meidän niin kuin organisaation sisällä on. Ja ne on kaikki ihan äärimmäisen tärkeitä kysymyksiä myös semmoisissa vähän helpommissa muutostilanteissa, myös semmoisissa muutostilanteissa, mitä itse halutaan generoida, eli kun lähdetään hakemaan jotain suuntaa, niin ne kaikki asiat pitää olla sillä tavalla kunnossa, ja mä luulen, että tämmöinen äärimmäinen kriisi kyllä paljastaa niitä heikkouksia. No millaisen neuvon te antaa sitten nyt yritykselle, joka painii olemassaolonsa mahdollisuuksien kanssa, eli mitä voi tehdä? Niin ainakin oma viesti on ollut yrityksille se, että nyt on oikeastaan ihan turha on pohtia niin kuin keskipitkää tai pitkää aikaväliä vielä. Et se on vähän niin kuin sama, että jos olet ajamassa auton katolla ja se auto pyörii katon ympäri, niin siinä on turha miettiä, että kenelle soittaisi ensin siinä vaiheessa, kun tämä auton pyöriminen niin kuin pysähtyy. Siinähän vaan koittaa niin kuin pitää ratista kiinni tai jostain kiinni ja varjella niin kuin itseään. Ja kyllähän tämä 2 viikkoa, joka tässä on eletty, niin vähän joka organisaatiossa, kun se näkymä muuttuu joka päivä, niin ainakin oma viesti on ollut se, että nyt on niin kuin toistaiseksi vielä turha miettiä, että mikä se meidän niin kuin suunnitelma pidemmällä aikavälillä on, mutta varmaan 15.4. mennessä niin sit kannattaa jo ikään kuin ruveta miettimään ja sitten siihen on niin kuin mahdollista. Et nyt tämä aika on ollut järkevä käyttää siihen, että nyt pidetään niin kuin hatusta kiinni ja itsemme ja ympärillä olevat niin kuin toimintakykyisenä ja niin kuin hoidetaan tavallaan sitä tilannetta tässä vaiheessa ja niin kuin tavallaan myös vapauttaa itsensä siitä paineesta ja organisaation siitä paineesta, että pitäisi tehdä niin kuin joku näkemys kovin pitkälle eteenpäin. Mitäs Kirsi, millaisen neuvon? Mä luulen, että Mika on oikeassa siinä, että tämähän tuntuu tosi paljon pidemmältä tämä aika, koska tämä on ollut niin järkyttävä asia oikeasti. Että tuntuu jotenkin siltä ensinnäkin, että jotain niin kuin ihan järkyttävää putosi meidän niin kuin keskelle. Ja me joka aamu, mä tiedä teistä, mutta joka aamu kun mä herään, niin mä vielä niin kuin mietin hetkeä, että jumalauta, että onko tämä totta edes. Että mä luulen, että me ollaan niin kuin nyt tämä 2 viikkoa, joka tuntuu niin kuin ihan järkyttävän niin kuin valtavalta, niin on ollut niin kuin liian lyhyt aika siihen, että et hyvä, että pysyy hengissä tosi monessa organisaatiossa varmaan. Mutta sitten ehkä mä jotenkin itse ajattelen sen sillä tavalla, että tämä on niin kuin kuitenkin se hetki, milloin sit yrityksen pitäisi ehkä mennä uudestaan takaisin sinne ytimeen, eli jotenkin lähteä ponnistamaan uudelleen sieltä niin kuin miksi-kysymyksestä, että miksi me ollaan olemassa,
minkälaisia meidän arvot on, että kun me ollaan paskas tilanteessa, niin erityisesti silloin jotenkin pitää kiinni niistä arvoista, että ei lähteä niin kuin ikään kuin niiden kanssa kauheasti pelaa, koska me toivotaan, että meillä on vielä tulevaisuutta siinä organisaatiossa, niin sittenhän meillä ei ole oikeastaan enää mitään perustaa jäljellä, jos me on niin kuin syöty se meidän arvopohja. Ja mä ajattelen sitä ehkä silleen, että aika nopeasti kuitenkin olisi hyvä, että yritykset miettisivät sitä, että okei, uusi tilanne, että pysähdytään hetki, miksi me ollaan olemassa, mitkä meidän arvot on, sitten me katsotaan meidän strategiaa uudelleen, koska voi olla, että sen voi heittää roskikseen, toivottavasti ei ihan kokonaan, mutta sen ääreen pitää hetkeksi niin kuin kerääntyä, että miten me tästä ikään kuin tehdään asioita, ja sitten tavallaan se, että mikä ne niin kuin meidän asiakkaiden niin kuin muuttuneet tarpeet ehkä on, miten se maailma on niiden näkökulmasta erityisesti muuttunut, koska asiakasta me ollaan kuitenkin palvelemassa. No. Mika, sä oot nähnyt paljon muutoksia ja muutosprosesseja. Jos ajatellaan nyt hetki tällaista kriisin jälkeistä aikaa, niin millaisia asioita yrityksen pitäisi ottaa huomioon, kun se lähtee tekemään muutosta? Eli päteekö muutokseen jonkinlaisia tämmöisiä periaatteita, joihin sä uskot? No, mä en tiedä periaatteita, mutta se mittakaavassa tämä kriisi on mullekin tämmöiselle reilu 50-vuotiaalle miehelle, niin onhan tämä niin kuin ainutkertainen ja tätä myös tarkastelee aika ainutkertaisella tavalla ja tätä myös pohtii siitä näkökulmasta, että tämän kriisin jälkeiseen aikaan niin liittyy semmoinen jännä paradoksi, että toisaalta ihmiset on selvästi valmiimpia sille, että asiat ei jatku samalla tavalla kuin ennen tätä kriisiä. Meidät on monessa asiassa tuupattu niin kuin vähän kylmään veteen. Nyt otan hyviä tai huonoja esimerkkejä, niin yhden esimerkin, joka nyt on ainakin itselleni ajankohta, niin kun saan tehdä töitä neljän suomalaisen yliopiston omistamassa tai semmoisen yhtiön kanssa, niin näiden yliopiston rehtorit sanoo, että 2 viikossa on tapahtunut digiopetuksessa yliopiston maailmassa enemmän kuin viimeisen 10 vuoden aikana, vaikka siitä on varmasti puhuttu se 10 vuotta niin kuin painokkaasti, mutta nyt kun on pakko, niin se muutos on tapahtunut ja ihmiset on huomannut, että tämähän on itse asiassa ihan niin kuin kivaa ja siedettävää ja merkityksellistä. Sama varmaan liittyy etätyöskentelyyn ja kaikkiin näihin sekä välineisiin että toimintatapoihin. No sitten samaan aikaan sinne rinnalla, jos me seuraan niin kuin ihmisten käyttäytymistä, niin meillä on valtava kaipuu semmoiseen tuttuun ja turvalliseen. Siis niihin rutiineihin, joita oli siellä aikaisemmin ja semmoisiin käytäntöihin, jotka on meille nyt yhtäkkiä semmoisia sillä tavalla rakkaita, joita ei edes niin tullut pohtineeksi ennen sitä. Ja nythän niin kuin johdon kannalta on todella mielenkiintoinen tilanne johtamisen kannalta, että kuinka me pystytään, en halua sanoa, että käyttämään hyväksi, koska se on musta niin kuin, se on niin kuin negatiivinen termi, mutta kuinka me pystytään niin kuin tavallaan koskettelemaan näitä molempia asioita niin, että me pystyttäisiin tavallaan viemään sitä muutosta läpi ja pystyttäisiin tarjoamaan ihmisille sitä turvallisuuden tunnetta ja pitämään tämä kokonaisuus kasassa sillä tavalla, että me tietyllä tavalla hyödynnetään ikään kuin tämän luoma mahdollisuus ja tämä koko viitekehys niin, että pystytään ikään kuin herkemmin viemään niitä yhteisiä asioita niin kuin eteenpäin vieviä muutoksia läpi. Ja sitten vielä mielellään niin kuin osallistain. Et eletään niin kuin jotenkin semmoisen hyvin paradoksaalisen tilanteen kannalta niin kuin tämän turvallisuuden ja muutosvalmiuden osalta. Ja mulla ei ole tähän niin kuin vastausta, mutta tämä on niin kuin jotenkin semmoinen asia, että mä huomaan pohtivani tätä tässä hetkessä niin kuin itse tosi paljon ikään kuin johtamisen ja johtamisviestinnän ja toiminnan kannalta, mitkä on ikään kuin ne toimenpiteet sitten, kun tämä tilanne tästä vähän hellittää. No, tultiinkin näppärästi tähän kommunikaatioon, eli te molemmat uskotte myös, että kommunikaatio on muutoksen tärkein työkalu. Haluaisitteko te kertoa vielä vähän tästä lisää, eli miksi muutos vaatii niin paljon viestintää ja kommunikaatiota? No, mä luulen, että itse asiassa nappaan tuosta, mitä Mika sanoi siitä turvallisuuden tunteesta, niin se kommunikaatiohan luo meille sitä turvallisuuden tunnetta ja semmoista luottamusta, että jos me ajatellaan, että on tosi epämääräisiä viestejä ja vähän niin kuin ristiriitaisia tai yksi sanoo toista ja toinen toista, niin se syö sitä luottamusta tavallaan siihen, että mitä me ollaan nyt tekemässä, tietääkö nämä, että mitä me ollaan tekemässä, mitä me ollaan yhdessä tekemässä, onko meillä niin kuin yhteistä suunnitelmaa, onko meillä yhteisiä arvoja niin edelleen. Eli se kommunikaatiohan on se työkalu sen luottamuksen niin kuin rakentamiseksi. Ja sen takia mä luulen, että tämä nyt päällä oleva kriisi tulee olemaan semmoinen, että monessa organisaatiossa oikeasti tarkastellaan sitä kommunikaatiota ihan eri tavalla. Kun nyt täytyy muistaa, että se hyvä viestintä, hyvä sisäinen viestintähän ei ole sitä, että on mahdollisimman paljon informaatiota intrassa tai niin kuin pidetään hirveän määrä palavereita tai muuta, vaan se hyvä niin kuin systemaattinen sisäinen viestintä on sellaista,
että me pystytään osallistumaan siihen päätöksentekoon. Ja sitten kun me pystytään, me saadaan avoimesti, se informaatio on meille avointa, me saadaan sitä, niin meille ei tule semmoista tunnetta, että jossain pimitetään meiltä nyt jotain. Johto ei nyt kerrokaan meille jotain, mitäköhän se tarkoittaa, eikö vaan? Ja se on niin kuin organisaation syöpä, kun se kommunikaatio menee pieleen, ja sitten me ruvetaan siellä miettimään, että mitähän tämä nyt oikeasti tarkoittaa. Me nähdään meidän poliittisessa elämässä tänään juuri nyt sitä, kun on vähän presidentti sanoo yhtä ja sitten pääministeri sanoo toista ja sitten ne twiittaa jotain ja vähän asian sivusta just silleen niin, että ne vähän hämää. Niin meille tulee suuri epäluottamus siihen meidän poliittiseen prosessiin. Ja mun mielestä se on ihan itsestään selvää. Kommunikaatio on muullakin tavalla tosi hyvä muutostyökalu, jos niin kun mennään siihen, mä kutsun tämmöiset vihreät liikennevalot, eli semmoiseen itse haluttuun muutokseen, eikä tähän ihan punaiseen niin kun liikennevaloon, mikä on tämmöinen yllättävä. Niin kyllähän se kommunikaatiohan, jos me mietimme, että me ollaan ihmisiä, mietitään, että miten me keskenämme niin kun tullaan toimeen, niin me kommunikoidaan. Että ei se sen ihmeellisempää ole, mutta se mikä siinä on ihmeellistä on musta se, että organisaatiot edelleen käsittelee sitä kommunikaatiota kauhean mekaanisesti. Sen sijaan, että sitä ajateltaisiin niin kun tavallaan arvopohjaisesti ja systemaattisesti. Hei, tosi hyviä ja kiinnostavia asioita muutoksesta ja erityisesti muutoksesta tässä kriisin keskellä. Jäädään odottamaan teidän muutosvoimala-kirjaa. Eli kiitetään siis Kirsiä ja Mikaa ja siirrytään eteenpäin. Nyt ollaan puhuttu muutoksesta sekä ekologisen kestävyyden, talouden että yritysten näkökulmasta. Mutta mikä rooli politiikalla on tällä hetkellä tulevaisuuden rakentamisessa? Tulevaisuusraportissamme ennakoimme, että politiikan mannerlaatat ovat liikkeessä ja poliittinen kartta voi tulevaisuudessa näyttää hyvinkin erilaiselta kuin se poliittinen asetelma, johon olemme viimeisten vuosikymmenten aikana tottuneet. Politiikan tulevaisuutta määrittävät yhä enemmän arvoihin ja identiteettiin liittyvät tekijät, jotka saavat ihmiset liikkeelle. Tämä arvojakauma ei sinänsä ole uusi, vaan se on kehittynyt jo 1960-luvulta asti ja on mahdollisesti ottanut vauhtia teknologisesta muutoksesta tullakseen näkyväksi. Samaan aikaan perinteiset poliittiset instituutiot, kuten puolueet, ovat kadottaneet aidon yhteyden niihin ihmisiin, joiden elämään ne pyrkivät vaikuttamaan. Kiinnostavaa on se, millaista vuorovaikutusta ja osallisuuden mahdollisuuksia uudet liikkeet synnyttävät sekä omassa toiminnassaan ja miten ne tulevat muuttamaan tulevaisuutta. Samaan aikaan nyt meneillään oleva pandemia saattaa muuttaa tätä politiikan trendiä. Saavatko vanhat puolueet, perinteiset koneistot kiinni pandemian myötä jostakin sellaisesta, jota ne ovat olleet vaarassa kadottaa? Tervetuloa mukaan keskusteluun Helsingin pormestari Jan Vapaavuori. Kiitoksia. Miten tämä meneillään oleva koronakriisi on muuttanut sun näkemystä tulevaisuudesta? Eli onko Helsingin kaltaisen kaupungin mahdollista sekä ratkoa kriisi että katsoa samalla tulevaa? Niin miltä tämä näyttää Helsingin näkökulmasta tällä hetkellä? Minusta on ihan itsestään selvää, että maailma tulee kriisistä ulos erinäköisenä kuin millä se meni kriisiin. Et on selvää, että kun meillä on ensimmäinen aidosti globaali pandemia, jossa rajoja suljetaan melkein kaikkialla maailmassa, on tosi tiukkoja rajoitustoimenpiteitä, on ulkonaliikkumiskieltoja, lentokoneet pysyy maassa ja hotellit ovat tyhjiä ja ihmiset on viikko- tai kuukausitolkulla eristäytyneenä, niin se on itsestään selvää, että se tulee muuttaa tätä maailmaa niin kuin tosi paljon. Kuinka paljon ja millä lailla, niin mä en usko, että kellään on vielä siihen vastausta. Ja uskon myös, että ikään kuin tulevan maailman voittajia ovat ne, joilla on niin kuin paras herkkyys aistia, että minkä tyyppisiä megatrendimuutoksia tästä aiheutuu ja mitä kaikkea tästä seuraa. Ja ehkä tähän liittyen voisi sanoa, että kaupungille ei ole pelkästään mahdollista, vaan on niin kuin täysin välttämätöntä, niin samaan aikaan kun me hoidetaan tätä kriisiä, jolla on sekä terveydellinen että taloudellinen että iso sosiaalinen ulottuvuus, niin yrittää kurkottaa siihen, että mitäköhän se maailma sitten sen jälkeen on ja minkäköhän tyyppisiä muutoksia tässä tapahtuu, jotta me voidaan sitten jatkaa sitä työtä maailmassa, jossa kaikki ovat velkaantuneempia muun muassa tämän kriisin jälkeen kuin sitä ennen. Joo, kuulostaa todella, että hurjia muutoksia on tulossa. Jos katsotaan vähän tätä politiikan näkökulmasta, me ollaan tässä meidän tulevaisuusraportissa pohdittu sitä, että meneillään on tämmöinen trendi, jossa politiikassa ikään kuin tämmöinen liike haastaa koneisto. Eli me viitataan siihen, että perinteiset keskitien puolueet, joihin ihmiset on kiinnittynyt, niin niiden ikään kuin agendat on siirtynyt enemmän reunoille ja
syntyy tämmöisiä uusia poliittisia liikkeitä, joissa nämä arvot ja identiteetit onkin ne, mitkä määrittää äänestyspäätöksiä. Ja tästä ikään kuin vastakkainasettelusta näiden koneistopuolueiden tämmöisen uudenlaisen liikkeen, joka syntyy ehkä sieltä kansalaisista, ihmisistä, internetistä, niin löytyy sitten se liike, mikä vie asioita eteenpäin. Mutta mitä sä ajattelet, muuttaako tämä kriisi tätä trendiä ja miten sä ylipäänsä näet tämän trendin? Sä oot pitkään politiikassa itse toiminut, niin mitä ajatuksia tämä herättää? Lyhyellä aikavälillä mä luulen, että ikään kuin koneisto kokee tietyn tyyppisen comebackin. Eli muutama viikko sitten mä olisin ollut sun kanssa niin kuin täysin samaa mieltä kaikesta, mitä sanot. Tällä hetkellä niin tilanteessa, missä ihmisten niin kuin turvallisuuden tunne ja siihen liittyvät elementit kasvaa, ihmisillä on erilaista ahdistusta, ahdinkoa, mennään niin kuin perimmäisten kysymysten äärelle. Ehkä tämmöiset niin kuin identiteettipolitiikan ulottuvuudet ei ole päällimmäisenä ihmisten mielessä. Ja puhutaan ihan perusasioista, omasta toimeentulosta, omasta terveydestä, suhteesta omiin läheisiin, turvallisuudesta, tämän tyyppistä kysymyksistä. Mutta mä en usko, että tästä tulee kauhean pysyvää. Et kyllä mä sitten kuitenkin uskon, että kun tämä kriisi päättyy ja tästä aikanaan eteenpäin mennään, niin ne isot megatrendit, mitkä meillä muuten maailmassa pyörii, ne jollain lailla kuitenkin palaa. Et kyllä mä uskon tähän, että liike ikään kuin ottaa niskalenkin koneistosta, mitä se sitten tarkoittaakaan, koska liikkeitä on monenlaisia ja koneistoja on monenlaisia. Että kyllähän me ollaan menossa maailmaa, jossa valta on vähemmän missään enemmän kaikkialla ja nopeampia muutoksia, kovin erilaisia ihmisiä, erilaisia elämäntapoja, nopeasti muuttuvia asioita, jota ennen kaikkea tietenkin tämä teknologinen vallankumous, joka ei mihinkään tämän kriisin aikana katoa, niin vauhdittaa. No sä itse asiassa hyvin kävelitkin kohti puheessa sitä seuraavaa teemaa, eli me puhutaan tässä meidän tulevaisuusraportissa myös tämmöisestä globaalista ilmiöstä, jossa valta sekä keskittyy että hajautuu. Et tätä keskittymistähän kuvaa esimerkiksi tämä Kiina ja Yhdysvaltojen kaksinapainen kilpailu ja eri puolilla maailmaa valtaan nousevat autoritaariset johtajat. Mutta samaan aikaan nähdään, että se valta just, kuten kuvasitkin, niin yhä enemmän hajautuu. Ja isoihinkin kehityskulkuihin jopa globaalisti voi päästä vaikuttaa yksilöt tai jonkin asian ympärille syntyneet liikkeet. Tai esimerkiksi kaupungit mainitaan aika usein tämmöisissä tulevaisuuskatsauksissa, kun pohditaan tätä vallan hajautumista. Näetkö sä, että esimerkiksi Helsinki on vaikuttamassa globaaleihin kehityskulkuihin ja miten? Ilman muuta voi sanoa, että jo ennen tämän kriisin puhkeamista, niin yksi, ei tietenkään ainoa, mutta yksi niin kuin hyvin selkeä trendi oli se, että kaupunkien ja varsinkin isojen kaupunkien merkitys suhteessa kansallisvaltioihin korostuu, joka on seurausta monesta eri tekijöistä, mutta ehkä ennen kaikkea siitä, että kaupungit on luonteeltaan käytännönläheisempiä ja operatiivisempia ja enemmän ruohonjuuritasolla, myös epäpoliittisempia itse asiassa kuin kansallisvaltiot. Että yksi mun suosikki lausahduksia on yhden New Yorkin entisen pormestarin LaGuardian lausahdus, joka meni suunnilleen silleen, että there is no democratic or republican way of cleaning the streets. Me niin kuin tehdään sellaisia asioita, että kun käytännön merkitys on valtavan iso ja tämmöisen niin nopeasti niin kuin muuttuvassa maailmassa niiden niin kuin merkitys korostuu. Ja sitten me ollaan myös niin kuin pragmaattisempia, käytännönläheisempiä toimijoita niin kuin maailmassa, joka muuttuu kovaa vauhtia, jossa niin kuin järjestelmän pitäisi pysyä niin kuin siinä arjessa mukana. Et kun esimerkiksi me puhutaan politiikasta, niin myös politiikan sisällä tapahtuu paitsi tämä tavallaan niin kuin identiteettipolitiikan nousu, josta äsken puhuttiin, jonka tulevaisuudesta ihan varma voi olla, niin myös sillä lailla, että me niin kuin tavallaan tarvittaisiin enemmän ja enemmän globaaleja toimijoita, on se sitten YK:ta tai WTO:ta tai suurvaltoja, jotka niin kuin isoilla globaaleilla keskinäisillä sopimuksilla ratkoo sen tyyppisiä asioita, joihin välttämättä tarvitaan niin kuin globaalia yhteistoimintaa. Ja sitten toisaalta me tarvitaan niin kuin notkeita, ketteriä, edistyksellisiä ruohonjuuritason toimijoita, joita ovat sitten kaupungit, mutta sen lisäksi totta kai myös monet yritykset, kansalaisjärjestöt, kuluttajaliike, ja niin edelleen. Eli kyllähän tässä tapahtuu semmoista, onko keskittyminen, niin kuin, voi olla niin kuin väärä sana, voisi sanoa, että tietenkin muutamat suurvallat ja sitten muutamat nämä kaikkein suurimmat globaalit megaluokan yritykset, niin niiden niin kuin suhteellinen asema saattaa niin kuin kasvaa. Mutta kyllä tämä hajautuminen, että se hajoaa vähän niin kuin joka paikkaan. Itse mä uskon siihen, että tämä sen ihanan EUn läheisyysperiaatteen hengessä, niin mitä lähempänä niin kuin ihmistä, kansalaista, yksilöä ollaan, niin
niin sen tyyppisten asioiden merkitys korostuu. Mä uskon myös, että tämän kriisin seurauksena niin tämmöinen paikallinen yhteisöllisyys, niin kuin sen merkitys kasvaa. Samaan aikaan, kun me ollaan globaalissa maailmassa, niin meillä on myös koti jossakin, ja se koti on yhä useammalla jossakin kaupungissa, ja sillä kaupungilla on oma tuoksuja ja makuja ja identiteetti, joka monessa tapaa myös poikkeaa aika paljon siitä kuin kansallisvaltio niin kuin yleistä mentaliteetista. On paljon sen tyyppisiä ilmiöitä ja trendejä, joita osa on helpompi ennustaa, osa on vaikeampi ennustaa, mutta joka johtaa just siihen, mitä kysyit ja mitä totesit ja mihin te olette päätyneet. Olkoonkin, että muistan, että se hajautuminen on olennaisesti niin kuin merkittävämpi ilmiö kuin se keskittyminen. Ihan tähän loppuun, niin miten itse kasvatat sun tulevaisuusnäkemystä ja miten se näkyy sun johtavan kaupungin arjessa? Mä kasvatan sitä ennen kaikkea kansainvälisellä yhteistyöllä. Että mä oon hyvin määrätietoisesti halunnut kansainvälistää Helsinkiä. Mä näen, että tästä kriisistä riippumatta, niin pienen Suomen, pienen pääkaupungin niin kuin ainoa mahdollisuus on rohkeasti avautua maailmalle ja olla käpertymättä itseensä. Ja niin kuin ymmärtää ja mieltää paremmin, mitä maailmalla tapahtuu. Mä oon käyttänyt paljon aikaa, juuri nyt ei voi, mutta kriisin jälkeen taas varmasti voi erilaisissa kansainvälisissä kongresseissa tapaamalla muita pormestareita lukemalla kansainvälisiä raportteja. Et sehän on se tapa, jolla sitä omaa niin kuin tulevaisuuden kuvaa kehitetään. Pyrin siihen, mihin varmaan niin kuin muutkin isompien organisaatioiden johtajat, että muodostaa semmoista jonkun tyyppistä itsenäistä omaa näkemystä, mihin suuntaan mennään. Ja sitten se, että miten se heijastuu kaupungin arkeen, niin kyllä se heijastuu, että tietenkin se niin kuin johtajan näkemys jalostuu sitten niin kuin tiettyjen toimenpiteiden kautta niin kuin organisaation toimintaan. Ottaakseni vain yhden esimerkin, niin kaupunki perustettiin tämän vuoden alussa strategiaosasto. Iso strategiaosasto on varmaan yksi ensimmäisiä kaupunkia koko maailmassa, joka perustaa osaston lähinnä vain niin yrittääkseen paremmin pysyä perässä, mitä maailmalla tapahtuu, aistimaan eri megatrendejä ja mikä niiden käytännön vaikutus on sitten niin kaupungin toimintaan. Ja minkä tyyppisiin asioihin meidän pitäisi niin henkisesti valmistautua jo puolen vuoden, kolmen tai viiden vuoden säteellä. Tätä kautta on luotu tähän kaupunkiin semmoista niin ennakoivampaa, ketterempää, kansainvälisempää toimintakulttuuria. Jos, ja toivottavasti kun siinä ainakin jollain lailla onnistutaan, niin kyllä se sitten jalostuu moneksi ihan konkreettisiksikin asioiksi, joka näkyy sitten ihmisten arjossa. Kyllä kuulostaa tosi upealta. Mä uskon, että tämä kriisi tulee jotenkin painottamaan sitä, että ennakoinnista tulee jonkinlainen peruskyvykkyys kaikkialle. Eli on hienoa kuulla, että Helsinki on jo tässä matkalla sinne. Samaan aikaan, kun se muuttuu vaikeammaksi ja vaikeammaksi, että maailma muuttuu niin nopeasti. Ja niin kuin sanoin, niin uskallan väittää, että ne ovat niin kuin kaikissa kriiseissä niin julmia ja kamalia kuin ne ovatkin, niin kuin tämä koronakriisi, niin se synnyttää myös uutta ja se synnyttää positiivista uutta ja se synnyttää uusia voittajia niiden joukossa, jotka parhaiten osaa aistia, mitä tämä tässä meidän telluksella tarkoittaa. Hyvä. Kiitos paljon Jan Vapaavuori, että ehdit mukaan. Kiitos ja kiitoksia Ellun kanoille hyvästä raportista. On hienoa, että tälleen jäsentyneesti, ennakkoluulottomasti ja kokonaisvaltaisesti pyritään miettimään sitä, että minkälainen maailma on huomenna, eikä pelkästään sellainen, että mitä se on tänään. Mahtavaa. Kiva kuulla. Kiitos. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi. Viime vuonna ollaan keskusteltu paljon myös kapitalismin kriisistä. Esimerkiksi yli 30 000 kuluttajaa globaalisti kattaneessa kyselytutkimuksessa havaittiin, että peräti 62% asiakkaista haluaa, että yrityksillä on selkeä kanta. Näitä asioita ovat esimerkiksi vastuullisuus, läpinäkyvyys ja työntekijöiden kohtelu. Mitä lähempänä yrityksen arvot ovat asiakkaiden omia arvoja, sitä todennäköisemmin asiakas myös sitoutuu yritykseen ja ostaa sen tuotteita. Yritykset ovat joutuneet ehkä myös tahtomattaan lähemmäs politiikkaa viimeisen vuosikymmenen aikana. Yrityksiltä vaaditaan toimia, jotka liippaavat läheltä ihmisten omia arvoja. Yritysjohtajilta halutaan myös kannanottoja meneillään oleviin poliittisiin aiheisiin ja keskusteluihin. Mitä tämä merkitsee sitten yritysten näkökulmasta ja vaikuttaako korona tähän trendiin jollakin tavalla? Otetaan keskusteluun mukaan tietokirjailija, ammattianarkisti ja myös Ellun kanojen muutoksen tekijä Suvi Auvinen. Moi Suvi, tervetuloa mukaan. Kiitos Elina. Millainen sun analyysi on siitä, että mitkä asiat tällä hetkellä yhteiskuntaa muuttaa, poliitikot, yritykset vai ihmiset teoillaan? Ja onko tämä meneillään olevia pandemia jollakin tavalla vaikuttanut sun ajatteluun tästä asiasta?
Jos olisi kysynyt multa tämän saman kysymyksen vielä maaliskuun alussa, niin mun vastaus olisi ollut jotain ilmastokriisiin liittyvää, mutta musta tuntuu, että kaikki omat analyysit on mennyt aika lailla uusiksi nyt tämän nykyisen tilanteen valossa. Mä olisin vielä maaliskuun alussa sanonut, että ehdottomasti isoin kriisi, mitä meillä on ratkaistavissa tällä hetkellä, on ilmastokriisi, ja että siinä me ollaan nähty, että valtiot ei ole pystynyt osoittamaan, että mihin suuntaan mennään, ne ei ole pystynyt johtamaan sillä tavalla, kun oltaisiin tarvittu, joten sitten yritykset ja yksittäiset kansalaiset ja aktivistiliikkeet on lähtenyt paikkaamaan tätä tyhjiötä, ja sitten meille putosi koronasyliin, ja yhtäkkiä me erittiinkin maailmassa, jossa ei ollut enää tällaista heikkoa johtajuutta, vaan meillä olikin yhtäkkiä valtavan vahva valtio, ja aktivistit ja yksittäiset ihmiset ja liikkeet ja yritykset joutu istumaan kädet sylissä ja seuraamaan, että mitä täältä vahvan valtion puolelta sanotaan, odottamaan ohjeita ja tottelemaan niitä. Joten musta tuntuu, että sekä analyysi siitä, että kuka nyt toimii, mitä voi tehdä ja mitä vallalle tapahtuu, niin on muuttunut ihan täysin. Jollakin tavallahan tosiaan täyttää siltä, että valta yhtäkkiä on niin voimakkaasti valtiolle, että olisi ollut kyllä tosi vaikea uskoa vähän aikaa sitten siihen, kun on katsonut, niin kuin miten politiikka on elänyt. Eli se tavallaan osoittaa, että sitä pystytään edelleen käyttämään, kun on ollut jollakin tavalla analyysi, että sitä ei ole pystytty käyttämään, mutta sitten kun tosipaikka tulee, niin pystytään. Uskotko, että tämä tulee näkymään esimerkiksi ilmastokriisin ratkaisemisessa myöhemmin, että halutaan käyttää valtaa hyvinkin niin kuin voimakkaastikin estääksemme esimerkiksi tulevaisuuden ilmastokriisi? Tämä on tosi kiinnostavaa, että mitä nyt tulee tapahtumaan. Meillähän on ollut niin kuin kahdenlaisia analyysejä siitä, että mihin tämä, ainakin kahdenlaisia analyysejä siitä, että mihin tämä tulee johtamaan, tämä nykyinen koronahässäkkä. Ja ne vaihtoehdothan on joko se, että sitten taloutta lähdetään elvyttämään kahta raivokkaammin ja kaadetaan hirvittävät määrät rahaa vaikka lentoliikenteeseen sen sijaan, että nyt ajateltaisiin, että okei, että nyt meidän täytyy hillitä, meidän täytyy vähentää ja seurataan tätä hyvää polkua, jolla ollaan lähdetty näin ilmastonäkökulmasta. Että nyt sitten niin kuin tämän jälkeen, kun tästä tullaan ulos ja tästähän tullaan ulos vielä, niin pitäisi tosi tarkkaan miettiä, että mitkä ne on ne prioriteetit, minkälaista yhteiskuntaa me halutaan lähteä rakentamaan, koska niin radikaali ja väkivaltainen kuin tämä nykyinen muutos ja tilanne onkin, niin se on kuitenkin niin kuin luonut meille myös tilanteen, jossa me ollaan pakotetut miettimään kaikkea uusiksi. Yhtäkkiä se kaikki normaalius on haastettu. Meillä ei ole enää sitä luksusta siitä, että me voitaisiin jatkaa elämää kuten tähänkin asti. Tämä business as usual on yhtäkkiä menetetty aivan eri tavalla kuin mitä me oltaisiin voitu kuvitellakaan. Ja nyt on niin kuin tietenkin mahdollisuus siihen, että tästä lähdetään rakentamaan tosi paljon kestävämpää tulevaisuutta. Lähdetään katsomaan, että okei, nyt me ollaan saatu vähennettyä vaikka päästöjä näin ja näin paljon. Ympäristö on alkanut kukoistaa, miten me voidaan pitää se yllä. Mutta vähän pelottaa, että mihin suuntaan tästä lähdetään, koska se ei ole itsestäänselvä vaihtoehto, että nyt seurataan vaan tätä positiivista muutosta. Se on varmasti just näin, ja varmaan iso vaikutus on sillä, että kuinka kauan tämä pandemiakriisi kestää. Eli tavallaan jos tämä on lyhyt, mutta syvä, niin ehkä nopeasti hypätään takaisin entiseen, mutta ehkä niin kuin helposti sit lipsahdetaan niin kuin tukemaan semmoisia yrityksiä vaikka, tai niin kuin teollisuuden aloja, jotka vaikka on hyvinkin hiili-intensiivisiä, mutta sitten se ilmasto-ongelmahan ei ole katoamassa mihinkään. Sitten taas toisaalta, jos tämä kestää hirveän pitkään, niin voi radikaalejakin muutoksia tapahtua sit siinä ajattelussa kriisin aikana. Mutta tosi kiinnostava nähdä. Tulevaisuus varmaan tällä hetkellä valitaan ikään kuin joka päivä, ja musta sanoit tosi hyvin tuosta, että meidän on pakko miettiä tässä kriisinkin aikana sitä tulevaisuutta. Niin, koska nyt niin kun puhutaan ymmärrettävästi siitä, että okei, että miten lähdetään elvyttämään, niin mä kaipaisin kyllä myös tähän hetkeen paljon enemmän sitä keskustelua, että mitä me halutaan elvyttää tämän jälkeen. Ei me voida ajatella, että nyt vaan kaadetaan rahaa sinne, missä se ongelma alun perinkin oli, vaan nyt meillä on näiden niin kuin radikaalien muutosten keskellä, meillä on oikeasti mahdollisuus lähteä valitsemaan ja rakentamaan sitä tulevaisuutta, kun se vanha on romutettu ja tuhottu. Ehkä myös ensimmäistä kertaa me jotenkin sillä ihan omalla ihollamme tunnetaan se, että miltä kriisi tuntuu. Niin kuin monet meistä on elänyt hyvin rauhallisia niin kuin vuosikymmeniä koko elinaikaisen, eli ei ole semmoista kokemusta edes, että miltä tuntuu, kun ollaan täysin poikkeuksellisessa tilanteessa, jota kuitenkin sitten esimerkiksi ilmaston suhteen on ennustettu, että voidaan hyvinkin kokea joidenkin vuosikymmenten kuluttua, jos jatketaan nykyisellä tavalla. Joo, ja nyt just tällä hetkellä puhutaan siitä, että Uusimaa suljetaan, ja
mä tänään vasta josin, että mä en ole ikinä ennen ollut tällaisessa tilanteessa, että mä en voisi mennä, minne mä haluan. Mä oon kasvanut maailmassa, jossa mulla on EU-kansalaisena ollut tällainen All Access-passi. Mä oon saanut liikkua hyvin vapaasti rajojen yli. Ja nyt vasta kun niinku ymmärtää sen, että, niin, että se ei olekaan niinku samanlainen luksus kaikille, niin mä luulen, että tämä niin hirveä kuin se onkin, niin tekee ihan hyvää monelle meistä. Ymmärretään monenlaisia asioita kyllä todella varmasti selkeämmin, kun se koskettaa itse. Mutta puhutaan hetki siitä, että vähän ehkä irrallaan myös tästä kriisistä. Sä oot ollut aktivismin asiantuntija ja sä oot tullut somessa tunnetuksi myös päivystävänä anarkistina. Oot ollut pitkään mukana erilaisissa liikkeissä. Niin haluatko sä vähän avata sitä, että no miten aktivismi ja yritystoiminta oikeastaan liittyy yhteen vai liittyykö? Ei ne välttämättä suoraan liity toisiinsa, mutta nyt yhteiskuntaa muuttavat voimat myös tämän niin kuin koronakriisin ulkopuolella on kuitenkin selvästi tosi suuria. Ja nyt meille on avautunut ihan uudenlaisia vaikutusmahdollisuuksia. Aktivistiliikkeillä on paljon enemmän vaikutusvaltaa, koska meillä on esimerkiksi tämä digitalisaatio on tullut tähän maailmaan. Se on tuonut paljon uusia työkaluja siihen, että miten ihmiset voi tavoittaa toisiaan, miten ne voi verkostoitua, miten ne voi järjestäytyä. Ja myös niin kuin nyt uudella digitalisaation aikakaudella on alkanut syntyä uudenlaisia liikkeitä, jotka on ollut tosi voimakkaita, jotka on saanut paljon aikaiseksi yhteiskunnassa. Samaan aikaan yritykset on herännyt siihen, että sellainen vanhanaikainen ajattelu jostain vastuullisuusraportoinnista tai siitä, että ollaan vain yrityskansalaisia, niin se ei nyt tässä niin kuin muuttuvassa maailmassa enää ihan riitä. Ja nyt tarvitaan jotain aktiivista tekemistä. Ja siinä tulee nimenomaan sitten tämä yritysaktivismi peliin. Me ollaan nyt täällä Ellunkanoilla kehitelty meidän ajattelua siitä, että mitä tämä voi olla tämä yritysaktivismi tässä niin kuin tuplarytmihäiriön maailmassa 2020-luvulta eteenpäin. Yritysaktivismi lähtee siitä, että se yritys näkee oman vastuunsa maailmassa. Ne näkee, että millä alueilla tai toimialoilla he vaikuttaa ja yritykset ryhtyy aktiivisesti toimimaan, jotta ne vois luoda parempaa maailmaa, jotta ne vois luoda maailmaa, jossa on paremmat ihmisoikeudet, jossa on enemmän tasa-arvoa, jossa ympäristökriisi, ilmastokriisi otetaan paremmin huomioon. Ja totta kai nämä asiat voi olla niin kuin hyvin laajalta skoopilta, niin kuin melkein mitä tahansa, mutta niiden täytyy näkyä siinä yrityksen joka päivä tässä toiminnassa jotenkin. Eli yritysaktivismi ei ole sitä, että sä kirjoitat jonnekin taustapaperiin vaan, että juu, meille ihmisoikeudet on tärkeitä, vaan sen pitää sen julistuksen ja sen ajattelun ja niiden arvojen näkyä siinä, että miten se yritys toimii. Ja se näkyy sieltä aivan niin kuin suorittavasta portaasta ylimpään johtoon asti. Että se ei ole niin kuin kenenkään yksittäisen työntekijän tai se ei ole vaan jonkun vastuullisuustiimin asia, vaan se on sen yrityksen läpileikkaava ajattelu. Tämä on osalle yrityksistä vielä aika uutta ajattelua. Osa on toiminut näin jo pidempään, mutta mä näen, että tämä on niin kuin se ainoa suunta, mihin voidaan kehittyä. Me ollaan jo nähty kaikenlaisissa erilaisissa mielipidemittauksissa se, että kuluttajat vaatii yrityksiltä tällaista. Tämä ei ole nyt jotain, mitä yritykset tekisivät vain sen takia, että ne on hirveän hyveellisiä tai moraalisia, vaan siksi, että tämä on hyvää bisnestä ja niin täytyy tehdä, jos haluaa pystyä toimimaan tulevaisuuden maailmassa. Eli sä uskot siihen, että ihmiset ja kuluttajat sitoutuu yrityksiin, jotka niin kuin jakaa heidän kanssaan samat arvot? Ilman muuta. Ja siis tämä näkyy kaikenlaisissa kyselyissä ja mielipidemittauksissa aivan selvästi, että tähän suuntaan tämä on menossa. Ja ei pelkästään ne kuluttajat, vaan myös työntekijät vaatii yrityksiltä sitä. Me sanotaan, että meillä on esimerkiksi nyt niin kuin milleniaalit ja meissä seuraava sukupolvi, niin hyvin harva enää ajattelee, että työ on vaan jotain niin kuin duunia, joka on erillään sun arkielämästä ja sun arvoista, vaan sä haluat tehdä työtä, jolla on merkitystä jossain paikassa, joka jakaa sulle tärkeät arvot. Aivan, ja sitten tietysti kun meillä on pienenevä työvoimareservi, eli yhä vähemmän niin kuin työikäisiä, niin se varmasti kyllä tulee näkymään siinä, että osa ihmisistä, joilla on se sillä tavalla hyvä asema, pystyvät valitsemaan työnantajiaan esimerkiksi, niin varmasti kyllä näkyy sitten siinä, että keitä he työnantajiksi valitsevat. Ilman muuta. Mä uskon, että me ollaan liikkumassa myös tämän niin kuin digitalisaation myötä yhä enemmän sellaiseen maailmaan, jossa se työn ja vapaa-ajan ero myös hälvenee. Siitä voi olla montaa mieltä, onko se hyvä vai huono asia, mutta niin kuin tämä on
meneillään oleva trendi. Ja nyt kun me ollaan kaikki koko ajan kotona ja ne työt on myös siellä kotona meidän kanssa tämän koronakuvion takia, niin nyt niin kuin yhä enemmän näkee tämän, että tämä on nyt kaikki vaan tällaista samanlaista hähmää, jonka läpi jotenkin yrittää lapioida itseään. Mutta etenkään tällaisessa tilanteessa voisi olla niin kuin hyvin vaikea kuvitella, että miten saisi motivoitua itsensä tekemään niitä töitä, jos ne ei ole jotain, mitä sä rakastat ja mihin sä uskot ja minkä sä ajattelet muuttavan maailmaa paremmaksi. Joo. No, minkälaisten asioiden sä uskot nousevan nyt tämän koronakriisin myötä niin kuin tapetille yhteiskunnassa? Että mitkä asiat saattaa aiheuttaa aktivismia tulevaisuudessa? Onko jotain semmoista? Joo, me vähän jo sivuttiin sitä tuossa ja mä luulen, että niin kuin nyt tämä tasa-arvo tulee arvoon arvaamattomaan. Just esimerkiksi se, että et ymmärtää sen, että etenkin niin kuin mun kaltaiset ihmiset, jotka on tosi etuoikeutettuja, ja jotka tavallaan on jo tajunnut sen, että asiathan on mulla aika hyvin aina olleet, niin nyt joutuu eka kertaa oikeasti kohtaamaan sen, että miten paljon juttuja on ottanut annettuna ja ottanut itsestäänselvyyksinä. Ja sitten kun se sun vaikka vapaus liikkua yhtäkkiä viedään, niin voi olla, että siitä herääkin empatia muita ihmisiä kohtaan. Ja mä luulen, että me tullaan näkemään tällainen valtava nousu siinä empatiassa. Me aletaan ymmärtää muita ihmisiä. Mun on hyvin vaikea nähdä sitä, että miten me palattaisiin tosi niin kuin itsekeskeiseen ajatteluun enää tämän jälkeen. Ja esimerkiksi tuolla niin kuin sosiaalisessa mediassa on mun mielestä niin kuin hyvin nähtävillä nyt se, että kun on tullut joku uhka, joka on tosi paljon isompi kuin ne meidän päivittäiset erimielisyydet, niin ihmiset on oikeastaan lopettanut sellaisen turhanpäiväisen tappelemisen. Musta se on niin kuin hyvä indikaattori siitä, että totta kai niin kuin kriisit ja isot yhteiset uhkakuvat aina yhdistää ihmisiä, mutta nyt kun ne ei tulekaan vaikka mistään, ei ole joku niin kuin tietty kansallisuus vaikka. Tätä ei voi vaan niin kuin pelkästään laittaa nyt niin kuin noiden rasistien laariin tätäkään kuviota, vaikka sitäkin toki on yritetty, niin mä uskon, että tämä tulee avaa mahdollisuuksia uudenlaiselle niin kuin empatialle ja yhteisyyden kokemukselle. Ja myös sille, että ehkä me aletaan ajatella, että niin joo, että miten ne muut ihmiset, joilla on asiat vielä paljon huonommin, miten ne ihmiset, joilla ei ole mahdollisuutta olla kotona, miten ne ihmiset, joilla ei ole turvallista kotona, miten ne ihmiset, joilla ei ole kotia, joilla ei ole vaikka puhdasta vettä, niin miten mä aion yhteiskunnassa nämä ihmiset hoitaa. Ja niin paljon kuin tässä nyt niin kuin itse onkin tuskailu sitä, että voi ei, joudun olemaan kotona, niin myös siinä on tajunnut, että mullahan on asiat tosi hyvin. Mun ei tarvitse pelätä kotona, niin mulla on koti. Uskot sä, että yrityksillä on tilaa olla mukana ratkomassa myös tämän tyyppisiä ongelmia? Ilman muuta. Ja siis nythän tämä on myös avannut yrityksille aivan ennennäkemättömän tilaisuuden nimenomaan tähän yritysaktivismiin. Eli nyt voi lähteä proaktiivisesti ratkaisemaan niitä ongelmia, joita ihmisille on tullut. Ja monet yritykset on tarttunutkin tähän jo. Ihan tosi kiinnostavia näkökulmia. Kiitos paljon Suvi, että sä ehdit tähän mukaan. Kiitos Elina. Mikäs tässä on, kun kaapissa istuu ja juttelee? Hyvä. Kiitetään Suvia ja siirrytään eteenpäin. Seuraavaksi tulevaisuusaiheesta edetään ihmiseen ja ihmisen kantokykyyn. Puhumme tulevaisuusraportissamme siitä, että jatkuva muutos on todennäköisesti myös ollut monelle raskasta. Ja nyt 2020-luvun kynnyksellä etenkin länsimaiset yhteiskunnat painivat ihmisten kantokykyyn liittyvien kysymysten kanssa. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, että kaikista maksetuista sairauspäivärahoista Suomessa yli kolmannes oli vuonna 2019 mielenterveysperustaisia. Erityisesti ilmiö näkyy nuorten kohdalla, ja nuorten mielenterveyspalvelujen tarve onkin viime vuosina kasvanut räjähdysmäisesti. Maailman terveysjärjestö WHO puolestaan luokitteli vuonna 2019 loppuun palaamisen työperäiseksi ilmiöksi. Oman lisänsä tähän tuo meneillään oleva pandemia, joka todennäköisesti kuormittaa ihmisten kantokykyä monella tavalla, kun arki on sekaisin ja omasta toimeentulosta on suuri huoli. Yritysten näkökulmasta ihmisten uupumisen trendi on otettava vakavasti. Sen lisäksi, että uupuminen on aina henkilökohtainen tragedia, on se myös asia, joka koskettaa yrityksiä ja organisaatioita suoraan. Kun työvoimaa tulee tulevaisuudessa olemaan yhä vähemmän tarjolla, on yritysten kyettävä rakentamaan yrityskulttuuri, joka tukee ihmisten kokemusta hyvästä työstä. Millaista tämä hyvä työ sitten voisi olla ja miten voitaisiin pitää itsestämme huolta niin, että kantokykymme myös ihmisinä olisi kestävällä pohjalla? Ja miten tämä meneillään oleva pandemia tähän vaikuttaa? Tervetuloa mukaan keskusteluun psykologi-aivotutkija Ville Ojanen Academy of Brainista ja meidän Ellunkanojen oma Head of Kana Sanna Kulmala, joka Ellun kanassa miettii hyvää työtä ja miten sellaista käytännössä saadaan aikaan.
Tervetuloa mukaan, Sanna ja Ville. Kiitos. Kiitoksia. No millaisia asioita tämä meneillään oleva kriisi ja pandemia on teidät saanut ajattelemaan ihmisten kantokyvyn näkökulmasta? Aloitatko vaikka Ville? Joo, kyllä mä huomaan pohtivani niin kuin aika tämmöisiä niin kuin perusasioita. Mä pohdin ihmisten niin kuin erilaisia reaktioita ja ihmisten niin kuin erilaisia tilanteita tämän haasteen ääressä. Että monenlaisista tämmöistä yksilöllisistä psykososiaalista syistä johtuen, niin eri ihmiset on niin kuin eri tavalla hauraita tai kyvykkäitä kohtaamaan tämän tilanteen. Ja mä pohdin paljon näitä, mitkä asiat sitten niin kuin liittyy siihen yksilön kykyyn toimia. Sitten ylipäätään tätä muutokseen reagointia, siis ihan näitä tosi perus niin kuin malleja siitä, että ensin tulee se shokkivaihe ja sitten tulee ne tunteet, jotka saattaa kanavoitua semmoiseen energisoitumiseen. Sitähän me nähdään tosi paljon nyt, että lähdetään niin kuin taisteluun ja vastaiskuun. Ja sitten mä pohdin samaan aikaan sitä, että mikä se tunnetason todellisuus siellä samalla on. Ja sitten sitä, että jos tämä pitkittyy tai kun tämä pitkittyy tämä tilanne, niin sittenhän tyypillisesti vähän se energia, se ensimmäinen energia niin kuin laskee. Mitä me sitten tehdään, jos tavallaan se mieliala alkaa laskea? Ja sitten, että milloin me päästään siihen hyväksynnän uudelleenarvioinnin tilanteeseen sitten. Hypätäänkö me esimerkiksi suoraan yli toi laskuvaihe vai ei? Tunteet vaikuttaa tietysti tosi paljon. Ja miten me pystytään kohtaamaan käsittelemään tunteita. Sitten toisaalta tässä on, mä koen niin kuin paljon hyviä puolia. Mä näen paljon ihmisissä sellaisia hyviäkin asioita, että kun tämä hulina hiljenee, niin ihmisillä on niin kuin aikaa ajatella. Että mä oon tosi monien ystävien kanssa keskustellut niin kuin siitä, että niin kuin havahtuu nyt huomaamaan sen, että hitto, että mitä kaikkea mä oon niin kuin tehnyt ja miksi. Että jotenkin tämä myös palauttaa meitä sellaisten niin kuin perusasioiden äärelle. Tämä on tosi hedelmällistä, otollista aikaa kuin syvällisillekin muutoksille. Aivan. Kiinnostavaa. Mitä sä, Sanna, ajattelet? Mulla on vähän niin kuin sama kuin mitä Ville sanoi, että tuntuu, että aika niin kuin perusasioiden äärellä kyllä itselläkin havainnot ja jotenkin keskustelu meidänkin porukan kanssa on mennyt, että tuntuu, että yleisesti tämä tämmöinen niin kuin eristyksissä olemisen poikkeustila niin on kyllä saanut meidät jotenkin tosi korostuneesti huomaamaan sen, että miten älyttömän iso merkitys sillä yhteisöllisyydellä ja niillä arjen kohtaamisella ja sellaisella vertaistuella on sen niin kuin meidän kaikkien jotenkin kantokyvyn tukipilareina, että huomaa, että nyt kun sitä koetellaan kyllä isosti tämän tilanteen jotenkin epävarmuuden ja esimerkiksi tosi ryminällä laajasti alkaneen vaikka etätyöskentelyn kautta, niin jengi kaipaa niin kuin korostuneesti sitä muiden ihmisten ja tiimien tuomaa sellaista niin kuin maadottavaa ympäristöä ja sellaista niin kuin jotenkin taustakohinaa muista ihmisistä ja sitä turvallisuutta sitä kautta, että tai vaikkapa semmoisia niin kuin spontaaneja ventilointikahvitteluita niin kuin tiukoissa paikoissa ja muuta. Että jotenkin se, että mulla on puhuttu niin paljon siitä yhteisöllisyyden merkityksestä ja miten työpaikat parhaimmillaan niitä yhteisöjä voi just tarjota, niin nyt sen kyllä todella huomaa, että miten iso merkitys sillä on. Kyllä, tunnistan kyllä itseni molemmista. Varmasti olette asian ytimessä. Mutta jos mennään hetkeksi tähän koronan jälkeiseen aikaan, niin millaisista asioista teidän mielestä syntyy hyvä työ tulevaisuudessa? Sitä alettiin jo vähän tässä sivuta. Niin Sanna, jos aloitat, niin mistä se syntyy? No mä luulen, että on niinku asioita, jotka ei varsinaisesti muutu sinänsä niinku ennen ja jälkeen korona-asia ja sitten on sellaisia, jotka muuttuu. Ja jos me voidaan siis oppia ja ottaa paljon semmoisia rakennuspalikoita jatkoon, mutta ehkä yleisesti ajattelen, että se semmoinen tässä ajassa tähän aikaan yhteensopiva niin kuin perusteltu merkitys on se, mistä kuitenkin aina lähdetään, että jaetaan jotenkin se yhteinen merkitys sille tekemiselle ja tehdään riittävästi sitä ennakointia. Mä luulen, että se on semmoinen, mikä nyt on tehty se iso havainto, että semmoinen riittävä niin kuin kurkistelu sinne tulevaisuuteen on kyllä tärkeetä. Ja sitten ehkä niinku kolmantena niin nostaisin kyllä isosti tämmöisen inhimillisyyden vahvan niinku ihmiskokemusteeman, että sitä on nyt miettinyt tosi paljon, että miten tästä nyt kun me opetellaan ihan eri tavalla näitä vaikka oman työn johtamista ja toisaalta tämmöistä niinku yhdessä ohjautuvuutta tosi eri tavalla, niin mitä me voidaan siitä parhaimmillaan nyt poimia jatkoon niinku sekä tästä digitaalisesta työstä että niinku oman työn johtamisesta. Että varmaan sellaisia uusia ketteriä tapoja tehdä, niin me löydetään kyllä tästä ajasta, jotka sitten sitä kantokykyä jatkossa voi
voi tukea, että semmoinen on varmaan. Ja sitten ehkä yleisesti mä mietin just sitä, että miten paljon meillä ehkä sitten tämän niin kuin koronan jälkeisenä aikana, niin se, en tiedä onko se naivi ajatella, mutta ajattelen, että miten paljon me osataan ehkä enemmän tietyllä tavalla arvostaa sitä toistemme aikaa, ja että sitten kun me ollaan yhdessä ja samassa paikassa livenä, niin mikä ehkä niin kuin sen arvo on, ja mitä niissä niin kuin erityisesti sitten niissä ihmiskohtaamisissa niin pystytään synnyttää, kun nyt huomataan, että se ei olekaan itsestään selvää tietyllä tavalla. Joo, tämä niinku ihmistaitojen ja inhimillisyyden niinku merkitys, ja mä toisin siihen sen niinku, tämän, niinku taitojen näkökulman, että inhimillisyys on niinku abstrakti asia ennen kuin se konkretisoidaan niinku tekemiseksi, ja näiden niinku taitojen merkitys, että ihan konkreettisesti, että me osataan olla ihmisiksi, niin se on se, mikä tulee korostua. Ja sitten siellä on juuri nämä kaikki itsensä johtaminen, tunnetaidot, asennetason niin kuin asiat, vuorovaikutus, kommunikointi, että mitä se inhimillisyys sit on käytännössä taitojen tasolla. Ja sitten tietyllä tavalla tämä inhimillisyyden niin kuin hyödyntäminen tehostuu. Et, niin kuin sä Sanna sanoit, että me varmaankin opitaan arvostamaan niin kuin sitä kohtaamista ja aikaa toisillemme. Mm. Sitä läsnäoloa ehkä eri tavalla myöskin. Että... Kyllä, kyllä. Nyt meillä on vähän ollut sellainen tuhlaileva asenne, että, mikä on tietysti hirveän inhimillistä, että se mikä tässä nyt näkyy myös, kun me siirrytään etätyöhön, niin se, että silloin kun me ihmiset ollaan samassa tilassa ja ollaan kasvokkain, niin meidän aivoilla on ihan hirveästi dataa siitä, miten ihmiset reagoi, ja me koko ajan tulkitaan toisiamme, ja siitä syntyy nämä tunteet ja kaikki tämmöiset reaktiot, jotka sitten alkaa ottaa niin kuin tilaa siinä kohtaamisessa, joka on tietysti hyvä asia. Mutta sitten näkee tavallaan sen, kun me mennään etätyötapoihin ja me ei lueta toisistamme niin paljon asioita, niin tekeminen tiivistyy. Et se on tavallaan niin kuin hyvä, se on sekä hyvä että huono asia, koska sitten kun se tiivistyy ja menee niin kuin asia ja tekemispainotteisemmaksi, niin sitten unohtuu tietysti tämä vuorovaikutukselliset elementit siinä kohtaamisessa. Mutta meidän pitäisi ehkä löytää niin kuin jotenkin näistä ne hyvät puolet. Sitten kyllä mä uskon, että varsinkin kun asiantuntijat, joista puhutaan, niin tämä hajautettu työ tulee varmaan lisääntymään. Että kyllähän tämä on nyt niin monessa paikassa niin tavallaan iso työntö siihen suuntaan, että tuskin ihan samaan tilanteeseen palataan, kun tässähän kompetenssit ja kyvykkyydet nyt kasvaa ihan niin kuin valtavaa vauhtia, kun meillä ei ole muuta mahdollisuutta. Niin me aletaan niin kuin hyödyntää sitä, mitä me nyt opitaan tästä, että me osataan tehdä vaikka näitä podcasteja tälleen. Ainakin toivottavasti. Se jää nähtäväksi. Kyllä. Joo. Sitten mulla olisi vielä yksi nosto sellainen, että sitten mä oon paljon miettinyt tätä, että miten tämä mahtaa vaikuttaa niin kuin siihen, mitä ihmiset ajattelee, että miksi työtä tehdään. Kun nythän ollaan menty hirveän paljon tänne niin kuin merkityksellisyys- ja purpose-suuntaan, että tämä on semmoinen, mikä nyt varmaan korostuu entisestään, että isojen asioiden tekemisen merkitys korostuu, että ihmiset oikeasti pysähtyy miettimään, mikä on tärkeää ja mitä mä haluan työlläni tehdä. Mutta sitten mä jotenkin ajattelisin, että tämmöinen niin kuin myös maadottuminen, siis sellainen, että, niin kuin, että tavallaan että työ on työtä, niin kuin tavallaan se niin kuin työn duunimaisuus jotenkin myös niin kuin korostuu, koska me ollaan sen äärellä, todella monet ihmiset on sen äärellä, että sitten kun se työ häviää, niin sitten sä huomaat, että sulla ei ole rahaa. Että se on se niin kuin ihan viime kädessä, minkä takia sitten kuitenkin me tehdään työtä. Et jotenkin se, myös se niin kuin työn duuniluonteen arvostaminen olisi hienoa, että sekin niin kuin tavallaan nousisi. Ja varmaan tulee tosi paljon, niin kuin, tai on jo tosi massiivisesti sitä niin kuin ylipäätään keskustelua tällä hetkellä työstä. Että mä luulen, että ylipäätään tässä kyllä tulee semmoisia löydöksiä, jotenkin uusia kyllä eväitä ja niin kuin aika isojakin havaintoja just tuohon merkitykseen liittyen. Ihan vaan siksi, että me puhutaan tällä hetkellä ihan tosi paljon työstä ja työn tekemisestä. Joo. No, jos me puhutaan paljon työstä ja työn tekemisestä, niin miten me sitten palaudutaan siitä, että mitkä on teidän vinkit niin kuin ihmisille ja työnantajille tällaisessa pitkässä juoksussa, jos irrottaudutaan vielä tästä kriisitilanteesta hetkeksi, että mitä meidän pitäisi tehdä, jotta me palaudumme? Mitä ihmisen pitäisi tehdä ehkä Villelle enemmän ja Sanna sitten, että miten työnantaja voi sitä tukea, että ihmiset palautuvat työstä? No,
jos yksilön kannalta ajatellaan, niin se henkisen ja fyysisen palautumisen niin kuin kummankin muistaminen on tärkeää, että se fyysinen puoli tietysti muodostaa sen pohjan ja kivijalan, mutta sitten hirveän helposti unohtuu tämä henkisen palautumisen merkitys, että varsinkin näin niin kuin psykologina sitä ensimmäisenä niin kuin fokusoi siihen, että se ihmisen niin kuin energian suurin pullonkaula on kuitenkin se sisäinen psykologinen todellisuus, jos eletään. Ja ne tunteet, jotka liittyy erilaisiin toimintatilanteisiin. Että vaikka sä olisit nukkunut kuin hyvin ja sulla olisi vaikka kuin hyvä stikissä se fyysinen puoli, niin se on se tunnetaso, joka usein sitten on se asia, joka estää sen energian niin kuin kanavoitumisen. Ja sitten päinvastoin, että sitten taas jos siellä tunnetasolla on paljon kuormitusta ja henkinen kuormitus on niin kuin käsittelemättä, niin sitten mikään fyysinen energia ei niin kuin sitä paikkaa. Tunteiden käsittely, omien tarpeiden niin kuin pohtiminen, kohtaaminen, niistä kommunikointi, jakaminen, vuorovaikutus. Sitten tietysti tämmöiset niin kuin henkisellä tasolla niin kuin palauttavat, energisoivat kokemukset, kiitollisuus, toiveikkuus. Tämän kyky tavallaan niin kuin muuttaa sitä omaa sisäistä todellisuuttaan kohtaamalla se oma tunteet ja tarpeet ja sitten avautuu se mahdollisuus työstää sitä kokemusta, siirtää niin kuin itseään toisenlaiseen kokemusmaailmaan. Hyviä ajatuksia kyllä. Jakakaa tähän loppuun vielä omat lyhyet vinkkinne kaikille työnsankareille tässä hetkessä, että mitä meidän jokaisen kannattaisi sen läppäri äärellä tehdä, jotta me palauduttaisiin ja voitaisiin hyvin? No, mä sanoisin, koska tämä on itselläkin vielä opettelua, niin mun vinkki olisi ehkä siis se, että muistetaan kaikki, että emme ole tässä yksin. Jaetaan näitä kokemuksia ja ollaan paljon yhteydessä toisiimme. Mä nostaisin säännöllisyyden, eli paljon on muuttunut, mutta paljon on ihan samalla lailla kuin ennenkin. Et muistaa kiinnittää huomiota siihen arkeen, sen arjen niin kuin säännöllisyyteen ja niihin sellaisiin pieniin säännöllisesti toistuviin asioihin, joista se oma hyvä arki ja jaksaminen syntyy. Ihan siis lähtien tauoista ja liikunnasta ja säännöllisestä ruokailusta ja unirytmistä ja hyvin tämmöisiä niin kuin ihan hyvän arjen perusasioita. Joo. Superhyvä. Hei, kiitos kovasti Ville ja Sanna, että pääsitte meidän mukaan tänään pohtimaan vähän sitä, että mitä se hyvä työ voi olla näissä erityisoloissa ja mitä se voi olla sitten tulevaisuudessa. Kiitos paljon. Kiitos Elina. Kiitos, kun saatiin tulla. Tulevaisuuskela-podcastimme lähestyy loppuun. Olemme tässä podcastissa keskustelleet siitä, miltä tulevaisuus nyt näyttää. Uskomme, että juuri nyt meneillään olevan pandemian vuoksi meidän on ehkä ajankohtaisempaa kuin koskaan miettiä sitä, millaista tulevaisuutta voimme ja haluamme kriisin jälkeen rakentaa. Pitää pystyä selviytymään akuutista tilanteesta ja on samaan aikaan uskallettava myös katsoa kauas, koska usein kriisin jälkeen on myös se hetki, kun tulevaisuuden suunnat muuttuvat. Tulevaisuusraporttimme tuplarytmihäiriö, mitä jokaisen yrityksen pitää tietää tulevaisuudesta, tavoitteena on tehdä meneillään olevaa muutosta ymmärrettäväksi ja muuttaa maailmaa myös paremmaksi. Raporttimme avaa yrityksille, organisaatioille ja kenelle tahansa tulevaisuudesta kiinnostuneille niitä kehityskulkuja, jotka vaikuttavat meidän kaikkien tulevaisuuteen. Raportti on ladattavissa osoitteesta tulevaisuus.ellunkanat.fi. Ja sivulta löydätte myös tiiviimmät katsaukset muutoksen ajureista, jos raportin lukemiselle ei juuri nyt ole aikaa. Lämmin kiitos kaikille, jotka ovat kanssamme viihtyneet tämän Tulevaisuuskela-podcastin äärellä.